Kosi oot tullut. Joo. Näinkö saltiin tai tuon? Kauemmaksi. Totaali. Joo. Pidetään pari tappoja tuon salttiin jossain. Jep. Käydä päässyt tuonne isolle talolle. Sinne menee jo. Se et pääse sinne mukaan. Häh? Sinne isolle talolle menee joku. Eikä tämä oo siis On, mut sinne menee joku. Oi. Meni alas portas. Tässä minultakaan. Ei. Ai niitä oli 2, jotka ampui minua. Eikö tuo toinen mie jahtasi sitä ja se tuli sinne sitä? Ei, mutta minä kun olin tuohon portaisiin tuonne ylös. Tuo on niin paljon kiinni siitä, että minkä asteen siihen saa. Niinku heti siinä alkuun. Siis... Minä sain pistooli ja se sai jonkun SMG. Mutta niinku... Jep. On reilu peli. Ja siinä oli Ansakin. Feimi. Pakko olla viimeinen. Ihan sama kuinka kauan kestää. Näinkö on? Joo. Feimi. Kyllä jaksaa tanssia. Laitoin muuten koko peli jaksikkuun. Eikö tässä ole vaihtaa, että ketä... Ei näköjään tässä kun oot kuollut. Haluunko edes tietää? Sale sä sen kiellä, mitä sä oot mieltä?